Oletko joskus törmännyt tämän näköiseen kuvaan? Vaikka piti olla tämmönen tarkka ja nätti. Näin voi käydä, jos säästää levytilaa JPEG-pakkaamalla liikaa. Tällä videolla kerron, mikä on Cosini-muunnos ja miten sitä käytetään JPEG-kuvien pakkaamiseen. JPEG-pakkauksen aluksi kuva jaetaan 8x8 pikselin kokoisiin pikkukuviin, joita kutsun tilkuiksi. Vähän niin kuin palapelissä, jossa kaikki palat on neliön muotoisia. Kunkin tilkun kuvanlaatua huononnetaan heittämällä terävät yksityiskohdat pois. Kerron kohta, miksi kuvatiedostosta saadaan tällä tavalla pienempi. Lopuksi kuva kootaan takaisin laittamalla pakatut tilkut vierekkäin. JPEG-pakkauksen ymmärtämiseksi meidän täytyy siis selvittää, mitä se tekee yksittäiselle 8x8 tilkulle. Näin se menee tiivistettynä. Siirrymme katsomaan tilkkua taajuustasoon, heitämme pienimmät muunnoskertoimet pois ja palaamme käänteismuunnoksella takaisin kuvapuolelle. Padaa. Siinäpä tuli monta asiaa kerralla. Katsotaan homma läpi hitaammin ja tarkemmin. Taajuustasoon siirtyminen tehdään Cosini-muunnoksella. Sen avulla minkä tahansa 8x8 pikselin kuvan voi muodostaa yhdistelemällä sopivasti näitä 64 rakennuspalikkaa. Cosini-muunnos on kuin resepti. Laitetaan ruokalusikallinen tuollaista tilkkua, desilitran verran tätä ja vielä hyppysellinen tuota. Ja eihän tätä soppakattilassa keittämällä tehdä, vaan tietenkin matematiikalla. Lasketaan vaikka nämä kaksi tilkkua yhteen kokeeksi. Tuloksena saadaan uusi tilkku, joka näyttää tältä. Ihan kuin raitakankaista skottiruutuun. Tilkuthan ovat tietokoneessa lukuruudukoita. Ja yhteenlasku tehdään summaamalla vastaavissa pikseleissä olevat luvut uuteen ruudukkoon. Katsotaan tarkemmin vasemman ylänurkan osaa, jossa on 2x2 pikseliä. Äskeistä kahta tilkkua on sopassa kumpaakin yhtä paljon. Voit seuraavaksi kokeilla itse, miten tilkkuja yhdistetään reseptin antamissa suhteissa. Otetaan vaikka 8x tämä tilkku plus 2x tuo tilkku. Ja kyseessähän on taas lukuruudukoilla laskeminen. Eihän kukaan jaksa noin sikana laskea. Otetaan taas pelkkä yläkulma. Mitkä 4 lukua kuuluvat tuohon tyhjään ruudukkoon? Laitan aivopähkinän ratkaisun videon loppuun. Minkä tahansa kuvan voi siis muodostaa noiden 64 rakennuspalikkatilkun avulla. Vaikka tämmöisen purjevenettä esittävän 8x8 pikselin kuvakkeen. Tämä se on matematiikan ihmeitä, jos mikä. Katsotaan askel askeleelta, miten purjevenekuva rakentuu, kun käytämme yhä useampia rakennuspalikoita, kutakin juuri oikean määrän. Kuinka paljon kutakin tilkkua tarvittiin? Tässä nuo luvut, joita käytin. Tämä on purjevenekuvan Cosini-muunnos, eli lyhyemmin DCT. Lyhenne tulee englanninkielen sanoista Discrete Cosine Transform. Miten nuo DCT-muunnoksen luvut lasketaan? Esimerkiksi, kuinka paljon purjevenekuvassa on vaikka tätä rakennuspalikkaa? Se lasketaan sisätulon avulla. Sisätulossa kussakin kahdessa vastin pikselissä olevat luvut kerrotaan keskenään, ja kaikki näin saadut tulot lasketaan yhteen. Purjevenekuvakkeen tapauksessa laskua helpottaa se, että monessa pikselissä on 0. Eli meidän tarvitsee laskea vain nämä kertolaskut. Ja toisaalta, ykkösellä kertominen ei vaikuta mitään. Niinpä tehtävämme on laskea nämä kaikki luvut yhteen.
voimme helpottaa laskutyötä kumoamalla vastalukuja kaksi kerrallaan. Jäljelle jää vain 0,15 plus 0,17 ja sehän on helppo lasku. Tulos on 0,32. Voimme tarkistaa, että oikein meni. Nyt pääset kokeilemaan itsekin sisätulon laskemista. Otetaan esimerkiksi kosiinimuunnoksen viidennen rivin ensimmäinen rakennuspalikka. Näemme kosiinimuunnoksesta, että sisätulo on miinus 0,25. Pitäisi siis laskea sisätulo näiden kuvien välillä. Toisin sanoen, näiden ruudukoiden luvut kerrotaan ensin keskenään kussakin ruudussa erikseen, ja tulokset lasketaan yhteen. Sisätulo purjevenekuvan kanssa muodostuu näiden lukujen summana. Voit laittaa videon paussille tässä kohtaa ja kokeilla, saatko tulokseksi miinus 0,25. Kerro videon kommenteissa, miten meni. Nyt päästään siihen kuvan pakkaamiseen. Ruvetaan vaihtamaan kertoimia nollaksi, aloittain pienimmästä ja edeten kohti suurempia. Huomaa, että kuvan laatu alkaa huonontua, mutta kyllä siitä purjeveneen hahmon vielä erottaa, vaikka jäljellä on enää 13 kerrointa. Nyt meidän tarvitsee tallentaa ainoastaan ne kertoimet, joita emme ole nollanneet, ja lisäksi niiden sijainnit muunnoskuvassa. Jos olemme nollanneet tarpeeksi kertoimia, tästä jää vähemmän tietoa talletettavaksi. Palataan vielä siihen kukkakuvaan. Tilkuissa on eroja siinä, kuinka monta muunnoskerrointa voi nollata laadun kärsimättä. Otetaan nämä kaksi tilkkua esimerkiksi. Ylärivillä on ensimmäinen tilkuistamme ja alarivillä toinen. Vasemmalla näkyy alkuperäinen tilkku ja oikeassa reunassa kosiinimuunnoksen itseisarvo. Kummastakin on jo heitetty menemään pienin kerroin, mutta sitä ei kyllä huomaa keskirivin pakatuista kuvista. Ruvetaan poistamaan pienimpiä kertoimia. Ylemmässä tilkussa on terävä raja, jota kertoimien pois heittäminen alkaa pehmentää. Kun heitämme pois 57 pienintä kerrointa, rajan pehmeneminen on jo aika paha, mutta alempi tilkku on edelleen tosi lähellä alkuperäistä. Jos ihan ekstremenä heitämme pois 61 kerrointa, alempi tilkku näyttää edelleen suht kohtalaiselta, mutta ylempi on kyllä jo pilalla. Huomasimme, että pehmeitä sävymuutoksia sisältävässä tilkussa riittää säästää 3 suurinta DCT-kerrointa. Niistä saamme vielä likimäärin palautettua oikean näköisen tilkun. Silloin meidän tarvitsee tallentaa kovalevylle 64 kertoimen sijasta vain 3 suurinta kerrointa sekä niiden sijainnit muunnoksessa. Tämä vähentää tallennettavan informaation määrää alle 10 alkuperäisestä. Mutta teräviä rajoja sisältävä tilkku tarvitsee ehkä 10 kerrointa, että laatu säilyy järkevänä, jolloin sen pakkaus ei ole aivan yhtä tehokas. Toisaalta monissa valokuvissa suurin osa tilkuista on pehmeitä. Kukkakuvassa 71 tilkkua pakkautuu tehokkaasti ja vain alle kolmasosa, eli 29 tilkkua, tarvitsee enemmän kertoimia. Kokonaisuutena siis kuvaa voi pakata melko paljon niin, että terävät rajat eivät vielä pehmene. Kävimme läpi JPEG-pakkauksen tärkeimmän työkalun, eli 8x8 pikselin harmaasävykuvan kosinimuunnoksen. Oikea JPEG on pikkuisen mutkikkaampi. Se aloittaa siirtymällä RGB-väriavaruudesta HSV-väriavaruuteen, jossa värien käsittely sujuu pikkuisen luonnollisemmin. Pienien taajuustason kertoimien nollaaminen menee suunnilleen niin kuin näytin, mutta lisäksi siellä on omia tarkoin viritettyjä painotuksia. Asian ydin on kuitenkin se, että kosinimuunnoksella mennään taajuustasoon, jossa pienet kertoimet karsitaan ja sitten palataan kuvapuolelle, eli juuri se, minkä äsken näit. Laitan alle linkkejä, joista saat lisätietoa JPEG-muunnoksesta. Muista ottaa lukiossa pitkä matikka. Se kannattaa.